Morjens taas kerran. Mä huomasin, että mulla on kattovalo justiinsa huonossa paikassa, että se ei valase mua oikein kunnolla, että ehkä tuohon kohtaan pitäisi saada, hetkinen, osoitan silleen, että näkyy kamerassakin, tuohon kohtaan pitäisi saada joku vaikka lamppu, mutta no, ne on hifistelyä, semmoset, ja senpä takia tämän ohjelman nimi, koska mehän ei hifistellä, niin pitäisi näkyä nyt. Ei toimi. Painetaan nappia. Pätkiikö? Koska, niin kuin viimeksi tuli puhuttua, tämä on Hackintosh, joka on suhteellisen vanha. Ja siksi ajattelin puhua lyhyesti siitä, että mitä oikeasti vaatii tämmöisen vanhan läppärin Hackintoshaaminen leijonalle. Ja toisin kuin voisi kuvitella, niin se on itse asiassa hyvin yksinkertainen prosessi. Siihen vaaditaan USB-tikku ja siihen vaaditaan kopio leijonaa. Ja siihen vaaditaan Mac-kone, joka on tarpeeksi uusi, että siihen voi ostaa leijona. Ja se oikeastaan, siis minä tein tämän käyttäen pääasiassa työkalua nimeltä Unibeast, joka löytyy osoitteesta tonymacosx86.com. Se oli häkellyttävän helppo työkalu siinä, että teet sen, tai annat sille USB-tikun. Okei, se ohjelma toimii vaan Macissa, sen takia sä tarvit Macin alun perin, tai Hackintoshin, jossa on aikaisempi versio. Ja laitat sinne sisään ja sanot, että tuossa on leijona, se on se DMG-tiedosto, minkä saa App Storesta. Ja sitten se sanoo, hyvä on, odota, ja sinne menee semmoinen 10-15 minuuttia. Ja sitten se on valmis ja sitten sulla on boottaava USB-tikku, joka boottaa suoraan leijonan asennusohjelmaan. Ja siellä sun täytyy sitten konfata kovalevy, että se ottaa vastaan. Ja niin, sulla pitää olla Intel-Mac. Mä tiedän, että on jotain virityksiä, millä AMD:llä saa Intel-Mac, kun siis Intel-kone. Mä tiedän, että on jotain virityksiä, millä AMD-koneellakin kai periaatteessa saa toimimaan, mutta ne on sitten aikamoisia virityksiä. Että yksinkertaisempaa on, jos sattuu olemaan Intel-kone. Ja Leijona vaatii 64-bittisen prosessorin. Ja se on siis häkellyttävää, kuinka itse asiassa saumattomasti se toimii saman tien. OS 10 on yllättävän yhteensopiva, vaikka se onkin periaatteessa suunniteltu vain yhdenlaiselle laitteelle. Ja mutta yleensä se periaatteessa kyllä pääset ainakin asennusohjelmaan. Ja sitten kun se on asentunut, niin sitten siellä on toinen ohjelma nimeltä Multibeast, joka sitten tekee lopulliset konfaukset. Sieltä laitetaan oikeat ajurit ja semmoiset paikalleen ja apuohjelmat, joilla saa lisää ajureita, koska ajurit täytyy etsiä sitten. Ne mitä ei tule mukana, niin ne täytyy etsiä itse. Se on ehkä se suurin hässeli siinä, että vaikka niin kuin yleensä OS10 kyllä boottaa, mutta saattaa olla, että se ei osaa tehdä paljon mitään. Et mulla esimerkiksi ei edes tunnistanut mun näyttökorttia alun perin. Mutta se oikeastaan, sitten kun on löytänyt toivottavasti oikeat itselleen sopivat kekstit, ne on kekst-tiedostoja, lyhennetty kernel extension, ja sopivat kun löytyy ja ne on konfattu oikein, saattaa olla, että täytyy boot-tiedostoon laittaa jotain ehdotuksia, tai siis määritteitä, että se oikeasti toimii. Ja sitten sulla on häkellyttävän
nopeasti ja häkellyttävän vaivattomasti Mac-kone, joka pyörii vaikka nyt sitten vanhemmassakin koneessa, vaikka sitten tämä ei kovin sujuvasti pyörisi tämä itse tai tämä live-kuvaohjelma. Mutta no, katsotaan, jos siihen saadaan joskus vaikka joku parannus. Heti tulee kyllä semmoinen, että nyt tarvitsisi olla nopeampi. Tai uudempi, ehkä saman hintaluokan kone, niin sittenhän tämä pyörisi tosi loistavasti. Mutta näiden piti olla lyhyitä, joten tässä kaikki tällä kertaa näytetään vielä Tony Mac OS X 86, ei kun Tony Mac X86.com sieltä Unibeast. Ja Unibeast toimii parhaiten, jos on lumileopardikone. Tai sitten toinen leijonakone. Mutta siinä kaikki.